Nyt tänä nimenomaisena kuvauspäivänä tämän auton seisonta-aikaa on kulunut 5555 päivää, eli tilannepäivityksen aika. Tallinen muistuttaa taas viipurilaista autokorjaamaa, mutta ei nyt anneta sen häiritä. Aloitetaan täältä keulilta, eli konehuoneessa nyt ei mitään kovin ihmeellistä. Toi ohjaustehostin tuolla näkyy, on paikallaan, letkut kaikki kiinni, öljyt sisässä, tuntuu toimivan, mistä ei vuoda. Ja eli sekin on nyt vihoviimein kondiksessa. Ilmastoinnin kompurassakin on jo hihna, mutta ei ole tietenkään aineita eikä mitään, kun kuivaankin puuttuu, mutta muuten se systeemi on paikallaan. Ja semmonen päätös tuossa nyt hiljattain tuli tehtyä, että pissapojan säiliö, joka siis kuuluu tähän, semmonen iso pönttö, se siirtyy peräkonttiin. Tuosta Volvo-sohlosta jäi semmoista hyvää letkua, se on nyt jossain täällä sekamelskan keskellä tuossa. Hyvää pissapojan letkua, niin se ylettää tuolta takaa tänne oikein mainiosti. Tästä seuraa se, että tämä puolapaketti, tämän paikka tulee nyt johonkin tähän. Ne on ihan vielä viimeiseltään sitä päätetty, mutta johonkin tuohon, sehän oli tuolla akun vieressä. Huono, ahas paikka. No vähän täällä on johtoja tälleen alustavasti niputeltu. Joo, flekti, tää sähkötuuletin on paikallaan, toimii. Nyt täältä löytyy muutama rele, eli ton puhaltimen high speed ja normal speed rele. Nehän kuulus olla tuolla sulakerrasiassa, mutta kun tässä nyt ei ole sinne johtojakaan, niin ne on nyt sitten täällä vähän lähempänä niin kuin puhallintakin. Ja niille nyt löytyy hyvä paikka tosta, eikä ne simmahu olemaan. Sitten vaikka valotkin on jo muut paikallaan. Ai niin, sellainen havainto tuohon tehostimeen liittyen, että toi aika herkästi ottaa kiinni toi hihnapyörän mutterit tuohon vesiletkuun. Se kerkesi jossain vaiheessa vähän siihen niin hiertää semmoisen pienen koloon, mutta tää joku semmonen kannaka kiinni tuohon viritellä. No täällä sisällä nyt ei oikeastaan tapahtunut mitään muuta kuin että on hirveässä pölyssä. No sen verran joo tästä sisätiloista tai no sisä vai mikä tila nyt onkaan, mutta kytkimen saan ilmattua silloin jo. Tovi sitten se pisti aika pahasti hanttiin. Eikä siihen nyt loppujen lopuksi muu ottanut, kun toi pääsylinteri vaihtaa uusi, niin se nyt tuntuu ihan kytkimeltään. Sekin pitäisi olla nyt ok. Olisiko jotain pientä sähköviritelmää tullut sen edellisen videon jälkeen? Spedyn on nyt siinä. Se on melko se karun näköinen viritelmä, mutta siihenkin on nyt vähän suunnitelmia. Katsotaan mitä sen kanssa tekee loppujen lopuksi sitten. Ja säännöt on nyt vähän sinne päin. Jonkinnäköistä tyhjäkäyntiä se käy ja vähän tottelee kaasuakin. Mutta se ei ole nyt se tän hetken akuteen juttu, vaan nyt kun on vielä tämmönen kesä ja lämpimät kelit, niin pääpointti on ollut tässä korissa ja maalauksessa tai maalauskuntoon saattamisessa. Se on nyt vielä vähän hivenen epävarma, että vedetäänkö pintaväri tässä tallissa vai ihanko maalaamassa. Todennäköisesti tämä jälkimmäinen vaihtoehto on nyt se vahvempi, että kyllä tässä sen verran roskaa lentää. Homma on kyllä harjoiteltu täällä, mutta roskahomma nyt on semmonen, että sitä ei oikein pysty taklaamaan. Eli täällä on siis toi konepelti ja takaluukku maalattu sisäpuolelta. Samaten nämä lievät pölyt, no ei voi mitään. Tämä takaluukun nämä reunukset, nämä on maalattu.
Ja samoin tämä kouru, mikä tässä nyt jää sitten piiloon, kun konepelti on paikallaan, niin se on myös maalattu ihan oikealla värillä ja aineella. Samaten näiden lokasuojien yläreunat, mikä jää siis tonne konepellin reunaalle, niin nämä on maalattu kanssa ihan jees. Ei nyt mitään, tietenkään mitään ammattilaista pintaa, mutta toiseen lokasuojaan oli jossain varastoinnin vaiheessa niin tullut 2 semmoista lommoa ja tietysti tänne ulospäin. Siinä nyt ei muu ottanut, kun vasaraa vähän kopauttaa. Lommo toiseen suuntaan ja kittiä päälle. Sekin nyt on sellainen aika hyvä jo. Mun mielestä tässä oli olevinaan semmoinen kysymysmerkki. Varsinkin toi taaempi eli apumiehen ovi. Mutta niistä nyt sai ihan kelvolliset. Et lähinnä just näissä listojen päissä. Tai listojen alla. Niissä päissä oli semmoista korroosiota. Ja ei ole mikään helppo rasti löytää näihin niin hyviä ovia, niin mennään nyt näillä. Seuraavaksi olisi vuorossa toi hiontavärin ruiskutus, mikä tapahtuu tässä tallissa, kunhan tän nyt saa loppuun hiottua. Ei ole paljon jäljellä, toi katto on vähän semmonen hankala oloinen. Tätä tietääkseni ei ole katosta maalattu uudestaan, mutta tästä on tämmöistä, näkyykö nyt sitten kuvassa, mutta tällaista niin kuin maalilohkeilu pois ja aika syviä naarmuja, niin tässä nyt ei oikeastaan hirveän muuta vaihtoehtoa kuin hioa sen verran syvälle, että toi paha osa lähtee pois. En tiedä, ei ole kokemusta miten pahoja naarmuja hiontavärillä saa paikattua, mutta kun se nyt tuosta epäkeskellä lähtee, niin vetästään pois. Ja oikeastaan tuosta nyt ei puutu, kun tää tämän puolen kylki ja toi pala kattoa, niin sitten pääsis siihen maalausvaiheeseen. Siinäpä se nyt pääpiirteessä onkin päivän tilanne ja melkein voisi tapauksen kunniaksi laittaa vähän penkkiä paikalla ja kokeilla, jos hän liikkuisi omin voimin. Sitähän ei ole 5555 päivää ei ole omin voimin liikkunut, sitä on vaan työnnelty ja vedelty, mutta jos se olisi nyt se päivä, että joo, vaihdetaan työkamppeet päälle ja katsotaan, näinkö onnistuisi. Kyllä vähän jännittää ja hirvittää. Pakki silmää ja startataan. Herranen aika sentään. Herranen aika. Pientä säätöä vailla toi on, mutta jumalauta, se liikkuu ja savuttaa, mutta sitä ihmetellään joskus. Sähtyykö jarrut toimii ainakin jonkun verran. Ei nyt lähdetä tän enempää kruisailemaan. Hei jumankekka, nyt vaan hiotaan paikat loppuun ja päästään vetämään hiontaväriä päälle.